Moro. Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä tulee mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet lasten ja nuorten käyttämisestä poliittisen lakkoilun välikappaleena ja iskuvaimentimena. Nimittäin JHL on viime päivinä lakkolu ympäri Suomea ja siinä samalla on mennyt kiinni suurtalouskeittiöitä, jotka toimittaa ruokaa lapsille ja nuorille kouluihin ja päiväkoteihin. Ja asiassa itsessään ei olisi hirvittävää ongelmaa, jos kyse olisi työehtosopimusten neuvottelemiseen liittyvistä painostustoimista. Silloin tietenkin työntekijällä on oikeus käyttää joukkovoimaa, yrittää painostaa työnantajia parempiin diileihin, mutta nyt on kyse siitä, että JHL haluaa lakkoilla ja painostaa Suomen demokraattisesti valittua eduskuntaa ja sen hallitusta. Ja siinä on otettu välikappaleeksi ikävä kyllä myös lapset ja, ja tota, hämmästyttävintä oli ehkäpä JHL Kaakkois-Suomen aluepäällikkö Sanna Koskenrannan lausunto. He kun olivat JHL pettyneitä siihen, että koulussa tarjottiin välipalaa ja, ja ruokaa nuorille ja lapsille huolimatta siitä, että JHL oli, oli omassa viisaudessaan päättänyt mennä lakkoon. Äh, Tämän IHL edustajan mukaan ä, toimet ovat työnantajalta ylimitoitettuja, eli siis lapsille ruoan tarjoaminen on ylimitoitettu toimi silloin, kun IHL haluaa poliittisesti lakkoilla. Ä, hänen mukaansa, koskerannan mukaan siis, eivät lapset päivässä nälkään kuole ja haluan muistuttaa, että lakossa ollaan sen takia, että hallituksen leikkaukset vievät lapsia nälkään muulloinkin kuin tänä yhtenä koulupäivänä. No, ensimmäisestä lausesta on helppo olla ä, samaa mieltä. Eivät lapset päivässä nälkään kuole. Tämä on ihan ilmiselvä asia. Mutta lapset ei myöskään ole valinnut olla teidän poliittisen lakkoilun ja poliittisen taistelun ulkoparlamentaarisen painostamisen välikappaleita. Joten pitäkää lapset erossa näistä teidän omista mielenilmauksistanne. Tämä, lausunto antaa itsessään semmoisen kuvan, että JHL ja ammattiyhdistysliikkeessä kuvitellaan, että he omistaa meidän lapset ja heidän hyvinvoinnin että heillä on oikeus omien poliittisten päämääriensä takia pitää meidän lapsia nälässä tai olla pitämättä. Hallita heidän kohtaloitaan huolimatta siitä, mitä me halutaan meidän omille lapsille, minkälaista hyvää ja minkälaista elintasoa me heille halutaan. On tietysti aivan ilmiselvää, että kunnissa halutaan tarjota lapsille paremmat eväät kuin joku tuota hikinen päärynä ja joku tuota näkkärinpalainen, niin näistä... Somessa kiertäneistä kuvista, vanhempien sinne laittamista kuvista on ollut helppo päätellä. Nämä samat ammattiyhdistysliikkeen jurat kirjoittaa esimerkiksi sak hallituksen varapuheenjohtaja Katja Syväärinen kirjoitti Hesariin tästä poliittisesta lakkooikeudesta oikeudesta että Tämä on ihmisoikeus. Ja mäpä täsmennän vielä, että kukaan ei ole kieltämässä poliittisia lakkoja. Nyt ollaan vaan rajaamassa sitä mahdollisuutta, poliittisiin lakkoihin osallistuvilta, että he saisivat aiheuttaa haittaa omille työnantajilleen tällä lakkoilulla. Saa lakkoilla, mutta siitä ei pidä tulla mitään velvoitteita eikä haittaa työnantajille. Se on tässä hallituksen uudistuksessa se pointti. On ihan turha vedota mihinkään ihmisoikeussopimuksiin. Meidän sopimuskulttuuri, mitä esimerkiksi Antti Lindman peräänkuulutti ja SAK ja kaikki muutkin ammattiyhdistysliitot on kuuluttanut, tämä sopimisen kulttuuriin, siihen kuuluu se, että kun työehtosopimuksesta on neuvoteltu ja ne on sovittu, niin silloin on työrauha. Ja nyt ne on sovittu, mutta ei ole työrauhaa, vaan liitot lakkoilee ä, poliittisista sy syistä. Ja silloin voidaankin kysyä, että mikä arvo ä, tällä esimerkiksi ä, ammattiyhdistysliikkeen tai sen ä, poliittisten jatketta, eli SDP, Vasemmistoliiton ja Vihreiden nauku, naukumisella esimerkiksi on tästä sopimisen kulttuurista. Koska selkeästikään ammattiyhdistysliikkeen kanssa sopimalla ei voi luottaa siihen, että työraha säilyy. Joten miksi sitten sopia? Siksi täällä ollaan monella alalla menossa kohti paikallista sopimista, koska on paljon parempi työnantajien ja työntekijöiden ää, sopia keskenään, kuin ottaa siihen esiliinaksi ihmisiä, joihin ei voi luottaa näissä sopimisasioissa. Ja alleviivatakseni vielä ää, asiaa näistä poliittisista lakoista, niin suurimmassa osassa Eurooppaa lakot on joko kielletty tai ne on rajoitettu jollain tavalla. Suomi on yksi harvoista maista, jossa poliittiset lakot on täysin sallittu ja milloin tahansa esimerkiksi ammattiyhdistysliike voi aiheuttaa haluamalleen yritykselle mittaamatonta vahinkoa vain päättämällä, että he nyt on eri mieltä vaikkapa hallituksen kanssa tai demokraattisesti valitun eduskunnan kanssa. Eli tässä vähän perspektiiviä tähän naukumiseen siitä, että, että miksi ei meidän lapsia saa käyttää poliittisen työtaistelun välikappaleena ja iskun vaimentimina. Ihan tähän loppuun haluankin nostaa hattua niille vapaaehtoisille, jotka ovat näillä lakkopaikkakunnilla käyttäneet omaa aikaa ja vaivaa ja rahaa tarjotakseen esimerkiksi soppatykistä koululaisille ruokaa. Tällaista kansalaisaktiivisuutta ja aktivismia minä arvostan yli kaiken teille hatunnosto ja, ja kunnianosoitus. Tällä, ää, täl, täältä, tällä kertaa tähän palataan ensi kerralla asiaan. Samor.